Tervetuloa Kalle Nojatulissa ohjelmaan. Ja meillä on täällä uusi haastattelija Doris Peto, joka istuu tässä sylissäni. Tänä päivänä meillä on vieraana Olli Nordberg Turusta. Ja nyt elämä siis vuonna 2015 elokuun viimeisiä lämpimiä päiviä. Tervetuloa Olli. Kiitos Kalle. No mikä se Olli sinun tarina on? Jaa, mistä me aloitetaan? Sä oot no, aina jollain lailla vammainen. Joo, jotain krämppää on aina ollut, että mulla on lihastauti ja mulla oli jo nuoruudessa, niin ennen kuin mitään lihastautidiagnoosia tuli, niin oli tämmöistä kömpelyyttä. Ja sitten se sai myöhemmin sitten ihan selityksensäkin, että mistä se johtui sitten. Ja sitten ne voimat vähitellen sitten, juuri kun vähän niin kuin ne kasvoivat, niin sitten ne rupesivat vähentymään. No. Ja sille tuli sitten apuvälineet käyttöön vähitellen. Ja milloin sä rupesit käyttää sähköpyörätuolia? Sähköpyörätuoli on mulla ollut käytössä 20 vuotta nyt. No, se alkaa olla ajokokemus. No jonkin verran joo. Mm. Mä vieläkin onnistun ajamaan johonkin varpaille, jos innostuu liikaa. No mä luulen, että se on ehkä harkittua. Joo, en tunnusta. Mutta ei sä oot ollut kynnyssä jo pitkään aluesihteerillä Turussa. Entä meidän EU-hankkeessa ja sitten muuten? Joo, kyllä vaan. Että tietysti mä olin kynnyksen jäsen ollut jo 80-luvulta asti ja kävin Helsingissä kokouksissa. Asuin silloin Uudellamaalla. Mutta tosiaan niin sitten Turkuun muutin 90-luvun alussa ja sitten menin sitten niinku sen paikallisen toimikunnan toimintaan mukaan hyvinkin nopeasti sitten. Ja silloin 96 tuli se resurssiprojekti, tämmöinen työvoimapoliittista aikuiskoulutusta vammaisille henkilöille, niin tämmöiseen hankkeeseen. Sitten siitä on parikymmentä vuotta. Siitä on parikymmentä vuotta aikaa, joo. Leinosen Liisa, joka silloin aluesihteeri, niin pyysi sitten siihen mukaan hänen partnerikseen sitten ja mä lähdin siihen ja sitten kun se projekti 3 vuoden kuluttua päättyi, niin sitten Liisa ei enää halunnut jatkaa siinä aluesihteerinä ja sitten jotenkin mä siihen ajauduin ja olen tässä nyt ollut vieläkin. Sä oot meidän alueihmistä ollut aina mestari saamaan rahaa. Joutuiko se Simosta vai Turussa? No en tiedä. Kiitos vaan kehosta. No, tietysti on hyvä tuuri käynyt ja on yrittänyt, mutta kyllä tietysti meillä on ihan hyviä hankkeita ollut ja tarvetta asioille. Että Turku on kuitenkin ollut jossain määrin myötämielinen. No kyllä meillä on Turun kaupunki, sieltä me ollaan saatu sitten aina pikkusen rahaa. No. Että, kyllä, mutta että, ei me mitenkään liikoja ole, mutta kyllä me jonkin verran sitä omaa rahoitusta on saatu. Joo, mikä hei sun toiminnassa on niin sanotaan 3 tärkeintä asiaa? Tai tarkoittaa, että mikä olisi ei tärkeintä, mutta niin mihin sä innostat? No, kyllä niin kun tietysti se esimerkiksi mä ylipäätään lähin kynnykseen mukaan oli aikanaan sillä tapaa, niin, että mä oli niin kun paljon tarvetta saada niin kun parannuksia esimerkiksi meidän niin kuin lainsäädäntöön. Ja kun mä lähdin taas sitten niin kuin siellä Turussa mukaan, niin kyllä Turun kaupunki inspiroi kyllä mua lähtemään mukaan, että sehän ei siellä myöntänyt sillä tapaa niitä vammaispalveluita niin kuin laki edellytti ja mä halusin siihen saada muutoksen. Onko se nykyään? No kyllä ja ei, että jotkut asiat on mennyt eteenpäin, mutta jossakin tahkotaan edelleen, että kyllä, mutta kuitenkin me on menty siitä akutilanteesta eteenpäin. Tässä on nyt ensimmäinen asia, mitä 2 muuta asiaa sinua niin kuin inspiroi vielä? No kyllä minä niin kuin, tietysti tämä esteettömyys, että minua niin kuin, siis ottaa suunnattomasti päähän se, että niin kuin me ei saada niin kuin, näitä yhteiskuntaa niin kuin, ymmärtämään sitä, että tämä on niin kuin kaikille. Että kaikki pärjäisi täällä niin kuin mahdollisimman oman toimisesti. Ja,
Ja se on niin kuin, se on edelleen niin kuin sellainen asia, jota niin kuin, joka niin kuin vihastuttaa ja innostuttaa toisaalta, jos saadaan jotain hyviä asioita aikaiseksi. Jotain Turussa on yhtään toista. Ainakin johonkin paikkaan Turun rinnan jo pääsee. No joo, Turussa me on yllättävästi saatu läpi. Niin kuin, oikeastaan sekin aiheutti sellaisen, ensin täytyy turhautua siihen, että yritettiin vaikuttaa yhdistyksenä ja sitten ihan muitakin kautta, vammaisneuvoston kautta ja muuta tähän esteettömyyden aikaansaamiseksi. Mutta se on semmoista satunnaista, että sinne, että niin kun saatiin joku paikka niin kun ehkä korjattua, joku kadun kulma, niin sitten seuraavan kerran, kun siinä tuli joku työmaa, joku putkityö, niin sitten tuli sen jälkeen niin kun kahta kauheampia. Ja tavallaan se rakenteet ei niin kun toiminut siinä. Ja että siitä täytyy niin kuin saada niin kuin periaatteellinen muutos aikaiseksi ja siihen systeemiin, että niin kuin, ettei se ole niin kuin yksittäisten vammaisten ihmisten niin kuin tehtävä vahtia. Mitä joko siihen Turun tunnetuimpaan ravintolaan, mikä esiintyy erään kirjailijan kaikissa dekkarisarjoissa, on tämä apteekki, joko sinne pääsee? Uuteen apteekkiin, mutta on päässyt jo vuosia, kun se tehtiin sen remppa, niin siinä kapeasta ovesta niin saadaan vähän leveämpiä, ja sitten siellä on vessa, mihin siellä voi jopa juoda. Siellä voi jopa juoda, joo. Ja, mutta tosiaan, niin, mutta et, kyllä tässäkin niin kun, siis se on hurjan työn takana, että Turussa on saatu siis se kaupungin esteettömyysohjelma aikanaan ja esteettömyysasiamies sinne. Meidän tehtiin sitä aloite ja sinähän niin kun käytettiin esikuvana sitä Helsinkiä. Silloin oli tämä 2000 vuonna kulttuuripääkaupunkivuodeksi, että silloin paljon tänne niin kuin asioita eteenpäin, niin sitähän käytettiin esikuvana. Joku tässä kuitenkin on vielä. Tämä niin kuin ei ole mennyt läpi. No ei se ole. Riitellään lehdissä vähän väliä kirjoittaa, mitenkä esteettömyys on kallista ja pitääkö joka paikkaan päästä. Joo, se on ihan käsittämätöntä. Mikä siinä on? Mikä? No nyt kyllä tässä on selkeästi niin kuin, tehty vähemmistöryhmästä niin kuin, syypää yhteiskunnallisiin ongelmiin tässä. Ja tämähän on niin kuin ihan hurjaa tämä normipurkuriemu, mikä on tuon vallottanut nyt niin kuin tämän hallituksen. Se on niin kuin tavallaan, niin kuin haetaan niin helppoja ratkaisuja sitten. Ja eihän tämä esteettömyys, niin kuin, siinä on ihan todistetusti, että se ei ole niin kuin kallista, sitä on tutkimustietoa tästä ja itse asiassa se on niin kuin aivan välttämätöntä, että me niin kuin säästetään. Ja tämä on niin kuin tietysti ihmisoikeuskysymys, mitä se suurimmassa määrin. Mielenkiintoista. Se, että tämä esteettömyys ei ole kallista, ei ole mennyt läpi. Niin. Silloin kun kynnys oli selvittämässä tätä, niin kaikki rakennusliikkeet haastattuivat sanoa, se ei tähän mikään rahakysymys. Joo. Mutta kuitenkin päivänlehdissä kerran viikossa joku sanoo, kuinka esteettömyys estää edullisen asumisen. No näinhän se on. Kyllä tämä kaupunkiseudun johtava sanomalehti on nyt kyllä kunnostautunut tässä asiassa niin kuin vähän kyseenalaisella tavalla. Että se on kyllä aivan hämmästyttävää. Mikä se kolmas asia, mikä sinua innostaa? No kyllä minä ehkä sanoisin, että niin kuin se, tämä kulttuuri, niin kuin, että vammaiskulttuuri ja ylipäätään niin kuin tämmöinen, niin kyllä se niin kuin antaa niin kuin semmoista niin sisältöä elämään ja uusia mahdollisuuksia niin kuin viedä niin kuin viestiä eteenpäin. Ja miten usein teillä on ollut nämä integroidun tanssia teatterin päivät? Ne on ollut jo monta kertaa. No joo, mehän oli taas aivan loistava tilaisuus, kun Turku oli kulttuuripaikkapaikkavuosi 2011. Niin mehän saatiin silloin siihen sitten oma hanke, jossa oli monta niin kuin erilaista toimintoa ja tämä integroidun tanssi- ja teatteripäivät oli niin kuin se yksi niistä. Ja meillä on ollut sitten 2011-2012 ja nyt oli 2014 oli sitten kolmannen kerran ja nyt toivotaan, että tämä jatkuu niin kuin sitten vielä parillisena vuotena. Parillisena vuotena, joo. Mistä te olette löytäneet nämä kaikki kansainväliset vieraat? Tuntuu näitä vammaisia esiintyy joka puolella maailmaa. Niin, no niitä on tietysti niin meidän verkostojen kautta ja ihan netistäkin katsomalla niin on löytynyt esimerkiksi meidän irlantilainen tämä Croy Clan, mikä oli
mä löysin sen ensin netistä ja sitten oikeastaan mä löysin... Se on kansainvälistä huippua. No se on ihan huippu kyllä joo. Että, ja niin kuin oli myös sitä mieltä, oli tämä Turun Sanomien kulttuuritoimittaja kriitikko, joka arvosti tämän meidän tapahtuman silloin niin vuonna 2014 niin kaikkein sykähdyttävimmäksi tapahtumaksi sinä vuonna. Mä olen aika ylpeä tässä. No se on kyllä hyvä saavutus, että joku tässä maailmassa vielä jotain ihmistä sykähdyttää, kun kaikki on nähty ja koettu jo. Kyllä. Miten sulla on 3 lasta? Joo, kyllä vaan. Ja ne on jo aikuisia. Että miten on kerran kasvaa aikuisia, kun sä olet vielä nuori mies? Sitä mä tässä ihmettelenkin, että kuin se aika on niin mennyt tässä näin, että emme enää niin nuori ole. Mutta lapsellinen kyllä, mutta aika kuluu ihan nuoriasti. Että. Ja sun kaikki lapset on jo aikuisia. Ne on ihan aikuisia jo. Viimeinen muutti kotoa pois viime syksynä. Joo, se on niin kuin pystynyt yhdistämään työ- ja perhe-elämän. Niin, kyllä se on siinä on mennyt. Että. Kyllä tietysti aina joskus on niin kuin, aika joutunut siis vaimo venymään ja lapsetkin sitten. Että. No kai sinäkin olet venynyt. No vaan, toi ehkä toivottavasti. Mun sulla on tuo yksi, mitä mä muistan vuosien varrella tähän. Sä oot taksien kanssa kinastellut kautta vuosikymmeniä. Että, ja taksien turvallisuus. No joo. Ilmataksien turvallisuus ja ilmataksin normit. No joo, kyllä se on ihan totta joo, että mä olen siellä koin semmoisen herätyksen tuossa 90-luvun puolesta, kun mä olin Berliinissä käymässä ja silloin puutteista kiintyksen takia niin äkkijarrutustilanteessa lensin taksilattialle, sain haavan päähän ja ajatuksen siitä, että niin näin voi käydä siellä kotomaassakin, kun tilanne on niin huono. Ja silloin 90-luvulta asti niin kun rupesin sitä asiaa ajamaan. Mutta se niin kun, tämä keskusteluyhteyden saaminen miksi taksiyrittäjä on tosi hankalaa. Ja liikenneministeri aina ollut niin herkkäkorvainen. Ei, mutta sitten tässä kun oli yksi yritys tässä 2000-luvun alussa saada niin kun, keskustelu niin kun aikaiseksi sen Turun ilmataksiyhdistyksen kanssa, niin kun he eivät siihen suostuneet, niin silloin otin liikenneministeriön yhteyttä ja kyselin sitten näistä kiintysasioista, että onko mitään tarkempaa normistoa kuin tämä, ja liikennelaissa sanotaan, että pitää kiinnittää turvallisesti, niin ei ollut. Mutta sitten tästä mun yhteydenotosta, niin sitten seurasi sitten, että sen perustettiin semmoinen työryhmä, jonka työn lopputuloksena oli sitten tämmöinen kiintysstandardi. Ja sitten se jatkui, ja se tuli 2000-luvun puolessa välissä. Ja sitten myöhemmin tuli vielä tämä esteetön taksiasetus, jolla saatiin siihen kun tämmöiset vaihtoehtoiset taksit niin kuin kuriin ja sitten myös saatiin niin kuin tämä standardiasetuksen tasolle. Et se on nyt vienyt asioita eteenpäin, mutta ei vieläkään niin kuin riittävästi. Että kyllä meidän kaiken näköistä viritystä vielä tänä päivänä niin kuin on olemassa. Mä itse joudun, sinne ei sattunut mitään, että mä olin Japanissa ja äkkijarrutus ja kiinnitykset petti. Ja meillä oli semmoinen lattia, mutta siinä oli onneksi urheilumies ollut vieressä ja sain estettyä. Mun nenä oli melkein lattiassa, mutta mä oon ollut systeemillä näissä kiinnityksissä. Mutta tämä ei kuitenkaan auttanut, se joudut viime talvena onnettomuuteen. No joo, tässä oli tämmöinen perjantai päivä 13. päivä helmikuuta, kun oli... Ai se oli pe? Kyllä vaan. No niin, sä et enää koskaan mene 13. perjantai. No ainakin harkitsen sitä. Niin tosiaan olin lähdössä töihin sitten ja mulla ei ollut sellainen avustaja oli sairaana sinä aamuna vielä, se oli vähän erityisjärjestelyitä siinä sitten. Ja tosiaan niin tilanne oli sitten se, että niin kun, mä olin kiinnitettynä sitten niin kun autoon, että pyörätuoli oli kiinnitettynä ihan asianmukaisesti ymmärtääkseni. Ja mut tuli kiinnitetty lantiovyöllä sitten niin kun auton lattiaan. Siinä sitten kuljettaja jarrutti voimakkaasti liikennevaloissa ja mä antoin sitten vartalo sinne sitten periksi, taituin siinä sitten ja työ ei ottanut yhtään kiinni se mikä mun ympäri oli ja lensin niin kuin, petti. Se petti joo, se antoi sieltä tuli niin paljon vyötä ulos, että mä lensin sitten lattialle ja niin kuin jalkojeni päälle ja toinen jalka sitten vielä vääntyi jotenkin tuolin ja penkin väliin ja molemmat jalat murtu sitten useammasta kohtaa. Ja näin säädet luut.
se on kyllä, aika ilkeä sattumaa se, joka tapellut näiden taksiturvallisuuden puolesta, niin itse joudut kokemaan, kun se pettää. No joo, tämä on tietysti silleen aika kivulias muistutus siinä, että ei nämä ihan ole vielä kunnossa nämä asiat. Että siinähän siinä kiinteistöstandardissahan niin kuin sallitaan tämmöiset lannevyöt, kun tavoitteeni oli saada 3-pisteturvavyöt minimivaatimukseksi niin kuin kaikilla muillakin auton käyttäjillä, mutta se ei nyt niin kuin sitä ei saatu, eikä tämä nyt voisi sitä toiminut sitten tämä. Voitko ajatella sitä, että otat myös uudestaan liikenneministeriön yhteyttä? No kyllä tämä on tässä työn alla tässä näin, ja nyt tässä oli tutkimuspyynnähän mä tein poliisille tästä asiasta, ja nyt poliisi nyt selvittää sitten, että miksi tämä vyö ei toiminut, kun en minä en sitä vielä selväksi ole saanut. Meillä ei ole kauheita tätä vartalon hallintakykyä, niin kuin sanotaan. No ei todellakaan. Se lantio voi kyllä riitä mihinkään. No ei todellakaan, se ei ole se niin kuin ratkaisu niin kuin tähän turvalliseen kiinnittämiseen. No mitä se ei? Jätetään nämä surkeat asiat sulla nyt. Joo. Ja taas kärryssä. Kyllä vaan. On the road again. Joo. Sen takia kaikki muut me ollaan haastattu niin, että ne on istunut nojatuolissa, mutta tämä pyörätuoli taitaa olla sun nojatuoli. No mä en kauheasti nojatuoliin siirryskele. Muistatko, milloin sä oot viimeis ollut nojatuolissa? Se on siitä muutama vuosi aikaa. Mutta joskus sä oot ollut. Olen mä ollut joo, mutta se on se vasta ähälystä, että iso äijä vielä, niin en kovin usein. No joo, se sallitaan kyllä, että jokainen istuu siellä, missä on mukava olla. Mitä toi tulevaisuus? Niin kuin oma tulevaisuus on. No, oma tulevaisuus tietenkin, se on aina tärkeää, että teillä on uusi elämänvaihe, kun te olette kahdestaan kotona. Niin, kyllä me ollaan jo. Teitkö nyt entistä enemmän töitä? No, me tietysti pyrin semmoiseen tasapainoon sen muun elämän ja työnteon välillä. Vähän jää aikaa muuhunkin. Niin, kyllä. Sitä on tietysti, sitä on aina vaimo valittaa, kun ollaan reissussa, niin lomamatka tai muuta, niin kuvailen vessoja ja sun muita harrastuksia tässä näin, niin että me olisin vähän niin kuin aina töissä, mutta tietysti se on semmoinen vähän elämän asennekin myös sitten se maailman parantaminen. Joo. No, miten muuten ajattelet maailman tulevaisuudessa? Ajatellaan, että sulla on kuitenkin terveys kestänyt aika lailla. No ihan yllättävän hyvin joo, että kuitenkin on ettei mitään nyt suurempia. Se on tietysti ihan hyvä, jos näin voisi jatkuakin. Mutta miten muuta, puhutaan nyt yleisemmällä tasolla, kun tuntuu, että nyt jotenkin vaan nyt on sellainen tunne, että kaikki erilaisuus on jotenkin negatiivista. No joo, se on. 10 vuotta elettiin aikaa ja meillä on niin erilaisuutta hyväksyttiin, ja mikä kuulostaa vähän typerältä, mutta tavallaan tultiin osaksi muuta joukkoa. Kyllä joo, ja mäkin kynnykselläkin on ollut tämmöisiä monikulttuurisuushankkeita, ja meillä Turussa on ollut niitä ja mielestäni niin kuin saatu ihan hyvää vastakaikua, ja sitten jotenkin yhtäkkiä niin kuin tämä on kääntynyt, mutta tämä nyt on tämmöinen poliittinen suuntaus nyt sitten, että haetaan niin kuin aika tämmöisiä helppoja irtopisteitä sitten, kun löydetään niin kuin kun on Suomi on tämmöisessä taloudessa taantumassa ollut pitkään, niin mikä johtuu sitten monista rakenteellisista syistä ja vähän huonosta politiikasta, niin haetaan niitä syyllisiä sitten niihin, ja vähemmistöt on niin kuin hirveän helppo sitten tämmöisen syyllistämisen kohde. Ja se on kautta aikoin ollut tämmöistä, mutta tietysti että kun joka historiakin harrastaminen niin kuin katselee taaksepäin, niin onhan tämä niin kuin aika järkyttävää. Meillä oli vielä niin kuin 90-luvun laman jälkeen, meillä oli optimismia. Niin oli joo. Nyt ei niin kuin oikein semmoista niin kuin löydy. Se on ihan hämmästyttävää. En mä olisi uskonut, että niin kuin tämmöiseen niin kuin tilanteeseen niin kuin ajaudutaan. Joo, se on erilaisuuden sietokyky tuntuu olevan kriisiaikana tiukoilla. Onko teillä Turussa vammaisia ruvettu syyllistämään Turun talouden rappiosta? No ei nyt vielä ääninen ole tullut tällä tapaa, mutta kyllä ne maahanmuuttajat on niinku saanut sen niinku tutan, mutta ei ole vielä vammaisten kohdalla sillä tapaa.
se vaan tullut vastaan. Asumisessa tuntuu, että siinä meitä on pyritty. Eihän me tietenkään syyllistetä, mutta pyritty syyllistämään. Joo, kyllä. Se on jatkunut. Se on ollut sellainen kampanja. Tässä on useamman vuoden on ollut tai jatkunut tämä pyrkimys päästä eroon näistä esteettömyysnormeista. Missä se oli Nurmerian 10 vuoden päästä? Minä en tiedä. Jamaikalla vai Tahitimaa? Toivottavasti olen ihan Suomessa olen. Mutta nyt olisin päässyt käymään aina joskus jossain. Niin, se on. Katselemassa. Muualla antaa perspektiiviä. Eikö ollut vielä jäädä eläkkeelle? No ei mun ihan ole käynyt mielessä, jos musta vielä olisi johonkin. Hyvä. Eli oletko optimisti vai pessimisti? No mä pyrin olemaan optimisti. Tosi mun ystäväni Heikki Hausto sanoi aina, että pessimisti ei pety koskaan, mutta mä kuitenkin pyrin siihen myönteiseen ajatteluun. Joskus voisi pettyä. Joskus voi, joo, kyllä niitä joutuu aina pettymyksiä vastaanottamaan. Ja kiitoksia Olli. Kiitos Kalle, kun kutsuit. Hyvät katsojat, palaamme uudestaan Kallen nojatumista ohjelmaan, kuten Doriskin antaa omaa mielipiteensä ennen pitkään. Ja muistakaa, ei haukkaavaa tee. Kiitos.